No niin, tosi ilo olla tämän asian äärellä. Tämä on niin ytimessä meidän laitoksen toiminnan näkökulmasta ja oikeastaan niin kuin omakin työhistoria on sellainen, että mä koen, että tämä on niin kuin kasvattajaseura-asiaa mulle henkilökohtaisesti, jonka äärellä me tänään tässä ollaan. Ja myöskin liittyen siihen, että aika paljon sitä käytännön hyvinvoinnin ja terveyden edistymisen sitä työtä tehdään nimenomaan tuolla kentällä kunnissa, kuntayhteisöissä, järjestöissä ja tietysti jokainen omalta osaltaan omalla kohdallaan lähiyhteisöitään myöskin sillä tavalla voimaannuttaen. Jokainenhan varmaan miettii, että mitä se terveys nyt sitten ylipäätään on. Itse ajattelen, että se on voimavara arjessa. Joka päivä omalla kohdalla ehkä vähän erilainen se tuntuma siitä, että minkälainen se terveyden taso on, joka ehkä niin kuin sanottuu sitten arjen, jos me mennään tuonne torille ihmisiä jututtamaan ja kysytään vähän, että no mites menee, ihmiset käyttää, niin kuin sanottaa, sitä arkeansa terveytenä, joka käytännössä vähän niin kuin tarkoittaa ehkä sellaista arjen toimintakykyä. Nykyään puhutaan resilienssistä, joka on sitten taas sitä, että kuinka sen arjen ja elämän kautta syntyviä kolhuja ja notkahduksia, niin kuinka niistä toivutaan ja kuinka ne korjautuu. Ja sitten taas se arki asettuu huomaansa. Kuinka me pärjätään ja meidän lapset pärjää, kun on siellä päiväkodissa, kuinka ne siellä sosiaalistuu ja tulevat yhteiskunnan toimijoiksi kasvaessaan. Harrastukset, minkälaisia kohtaamisia me siellä saadaan aikaa ja mihinkä meillä on mahdollisuus, miten me pärjätään työelämässä, miten me pärjätään sitten, kun me ollaan ikäihmisiä, joka ei ole mikään yksittäinen monotoninen ryhmä, vaan edelleenkin hyvin monenlainen joukko ihmisiä, jotka toimii ja ajattelee kukin omalla tavallaan. Suomalainen yhteiskunta on tässä mielessä niin kuin, kuitenkin sillä lailla hyvä ja onnistunut, että niin paljon kuin me kuitenkin kaikesta eriarvoisuudesta ja erivertaisuudesta puhutaankin, niin me ollaan kuitenkin kansainvälisessä mittapuussa varsin tasa-arvoisia ja monella tavalla niin kuin yhdenvertaisuuden kärkimaita maailmassa. Ja sillä tiellä on hyvä jatkaa. Ja sillä on paljon merkitystä myöskin siihen, että jakaannutaanko me kansakuntana kahtia tai vielä useampia ryhmiä, jotka sitten niin kuin jollain tavalla eivät koe enää samalla leirinuotiolla olevansa. Terveyttä ja hyvinvointia me usein tietenkin sitten pysähdytään henkilökohtaisesti ehkä miettimään vasta sitten, kun siinä on jotain vialla. Ja sieltähän tulee tietenkin se tilaus siihen, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ ja toimet ja varsinkin niistä niin kuin syntyvä vaikuttavuus, niin se pitää saada näkyviin. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ei ole mikään erillinen hallinnonala, vaan se on läpileikkaava viitekehys kuntayhteisöjen ja myöskin niin kuin kansallisten toimijoiden yhteiseen työhön. Tämä on kansalaistoimintaa. Ja silloin me kaikki ollaan siinä tärkeitä toteuttajia siinä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kentällä. Meillä on nyt uusi hallitus maassa, joka myöskin aika paljon panostaa ajatuksia näiden asioiden edelleen edistymiseen, mistä mä puhuin. Halutaan, että suomalainen ja pohjoismainen hyvinvointivaltio etenee edelleen
hyvään turvalliseen suuntaan. Eli se hyvinvointi, terveys, arjen turvallisuus, joka on rakentunut tähän maahan, niin se on aika kova kortti, valtti maailmalla ja hieno krediitti siitä, että siitä, miten Suomessa on toimittu ja mitä saatu aikaan, niin siitä ollaan tosi kiinnostuneita. Ja meidän pitäisi oikeasti olla vahvasti ylpeitä siitä ja jaksaa kantaa kortemme kekoon sen edelleen kehittymisen merkeissä niin vahvasti. Mutta sitten se haastaa meidät hyvinvoinnin, terveyden ja arjen turvallisuuden ammattilaiset myöskin sitten niin kuin koko ajan miettimään, että teemmekö niin kuin riittävän vahvalla, päivittyvällä otteella sitä työtä, miten me tuemme sitä arjen toimintaa siellä lähiyhteisöissä, kuntayhteisöissä, minkälaisilla tiedollisilla pohjilla se tapahtuu. Maan hallitus korostaa voimakkaasti tietoperustaisuutta, tutkimusperustaisuutta niissä päätöksissä ja linjauksissa, mitä valtiovalta politiikkaohjelmineen ja muiden päätöksineen lainsäädäntöineen tekee. Tietoperustaisuus, tutkimusperustaisuus. Mitä me tiedämme hyvinvoinnin ja terveyden toimintojen vaikuttavuudesta, miten hyvin me tiedämme, mitä kentällä oikeasti on toteutettu ja tapahtunut. Eli tällainen vertaiskehittäminen, vertaistiedon saaminen niin kuin nykyistä paremmin haltuun on tosi tärkeää. Ja THL tällä hetkellä yhdessä STM:n kanssa toteuttaakin tällaista pilotointia siitä, että hyvinvoinnin ja terveyden ja arjen turvallisuuden tietopohja saataisiin paljon vankemmalle tasolle kuin mitä se tällä hetkellä on. Tähän liittyy myöskin sitten tietyn tavalla jopa ehkä vaikkapa digitaalisten palveluväylien uudenlainen asetanta sen suhteen, että kuinka ne saataisiin niin sanottujen immateriaalioikeuksien kautta yhteiskunnan omistukseen ja sitä kautta niin kuin lanseerattua laajoille väestöjoukoille, mieluiten koko Suomen kansalle. Tästä vaan semmoinen pikku esimerkki kuin Omakanta. Ei ne toteudu ne uudet palveluväylät kovin yhdenmukaisesti, eikä niistä kerry yhtenäistä tietopohjaa, jos me emme tee niitä yhdessä. Eilen oli hyvä uutinen tähän teemaan liittyen, joka liittyy siis mielenterveystyöhön, nettiterapioihin, mielenterveystaloon, terveyskylän sisältöihin, omaoloon ja niin edelleen. Mitä nuorempaan polveen me mennään aikuisväestössä ja kohta aikuistuvissa, niin sitä taitavampia he on ja luontevampia käyttämään sit niitä uusia palveluväyliä, joita me hieman vanhemmat emme aina tahdo muistaa. No sitten hallituksen linjauksista vielä, eli vaikka siellä on se tieto- ja tutkimusperustaisuus, niin sitten nyt niin käytännön toimia on kuulunut muun muassa sosiaali- ja terveysministeriöstä niin, että töitä tehdään ainakin nyt ehkä ilmeisesti kolmen ohjelman puitteissa, joista se tulevaisuuden sote-keskus on yksi, joka ei tarkoita mitään niin kuin terveyskeskusremonttia ja sen seinien uudelleenmaalausta, vaan aika paljon laajempia kokonaisuuksia. Se on tietyllä tavalla kattokäsite monenlaiselle palveluiden kehittämiselle, jossa myöskin on vahvana oltava mukana sen lähiyhteisön ja muiden toimialojen integraatio sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoiden kanssa. Ja tapahtuipa sitten niin kuin sote-järjestämisrakenteelle mitä tahansa, niin sen kytkennän täytyy säilyä erittäin vahvana. Ja siinä mielessä me niin kuin hyvinvointi, terveys, turvallisuus ammattilaisina, ottakaamme tämä tärkeäksi asiaksi agendalle. Tapahtupa rakenteille mitä hyvänsä, niin arjen yhteistyö ja integraatio pitää olla toimivaa ja hyvää. Vain sillä tavalla me saadaan vaikuttavaa toimintaa aikaiseksi. Toinen niistä ohjelmista on työkykyohjelma, joka kun edellisellä hallituskaudella oli LAPEA ja ikäihmisten monenlaista kehittämistyötä, niin työikäisten asiat ei ehkä tullut kovin vahvasti agendalle. Ja myöskin niin kuin siellä tapahtuva toimintakyvyn, työkyvyn, hyvinvoinnin, terveyden edistäminen. Nyt se tämän työkykyohjelman puitteissa myös on agendalla, paitsi että se on agendalla tietysti tuossa tulevaisuuden sote-keskusasiassa. Ja kolmas on tasa-arvo-ohjelma,
joka niin kuin lainsäädäntö nomenklatuurissa tarkoittaa sukupuolten välistä tasa-arvoa, mutta arkikielessähän me ymmärretään tasa-arvolla enemmänkin niin kuin yhdenvertaisuuden tyyppisiä teemoja. Eli tasa-arvo-ohjelma tarkoittaa sukupuolten välisen tasa-arvon edistämistä myöskin ohjelmallisesti. Tähän liittyy sitten mielenterveysstrategian, jonka työ käynnistyy edellisellä hallituskaudella, ja lapsistrategian valmistelut, jotka sitten linkittyvät näihin edellä mainittuihin ohjelmiin myöskin monin tavoin. Tässä ehkä tämmöisiä hajatelmia kannustavassa mielessä niin kuin tähän päivään, ja toistan vielä, että tämä on todella tärkeä ja hyvä päivä myöskin ihan henkilökohtaisesti aiheeltaan tämä HYTE-päivä. Mutta nyt sitten siirrytään enemmän sinne konkretian tasolle näistä teoreettisista pohdinnoista. Täällä on siis perinne palkita kuntia erityisen ansiokkaasta hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyöstä. Ja mä liitän sen nyt tässä vapaamuotoisesti sen arjen turvallisuuden myöskin tähän rimpsuun. Ja tänä vuonna teemaksi on valittu kuntalaisten osallisuuden edistäminen. Tosi tärkeä ja hieno teema. Valinta perustuu Tea Viisarin tämän vuoden kuntajohdon tiedonkeruun tuloksiin. Eli nyt on fokusoitu sinne kuntajohdon rooliin ja sen merkitystä kunnan kaikkia toimialoja koskevassa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä. Juuri niin kuin äsken sanoin, niin tässä nyt niin kuin mitataan sitten sitä johdon integraatiokykyä näissä asioissa tietyllä lailla. Valintakriteerit ovat seuraavat. Kunniamaininta myönnetään erityisen ansiokkaasta osallisuusohjelmatyöstä kunnassa. Eli siellä on ohjelma, se on jollain lailla suunniteltu ja pantu paperille tai digitaaliseen muotoon. Toiseksi, miten ohjelmatyössä näkyvät uudet tavat osallisuuden ja yhteenkuuluvuuden vahvistamiseksi? Osallisuus, me henki. Aika paljon tällaista niin kuin mielenterveyden, hyvän mielenterveyden pääomaa. Kolmanneksi, palkitun kunnan tai kaupungin ohjelma on kohdennettu asukkaille luettavaksi. Eli siitä viestitään aktiivisesti sellaisilla keinoilla, että se on myöskin esteetön se viesti. Kaikenlaisille asukkaille luettavaksi tarkoitettu. Ohjelma, tässä tapauksessa ohjelma oli erittäin myönteinen, konkreettinen ja huom, haastoi käytännön toimiin. Haastoi tekemään ja toimimaan. Se ei riitä, että se on paperilla ja digitaalisessa muodossa täytyy syntyä toimintaa. Valinta ei ollut helppo, koska oli paljon hyviä ehdokkaita. Raati on käynyt läpi valinnassa 74 kunnan ohjelmat. Aika duuni. Ja hienoa, että niitä on tämmöinen määrä. Todella. Erityismaininnan, eli ei ykköspalkintoa, mutta sitten niitä mitallisijoja, saavat Vaasan ja Mikkelin kaupungit. Mulla ei nyt tässä tilaisuus mennä. Mä katsoin niitäkin ohjelmia, että tosi hienot ja monipuoliset ja myöskin niin kuin näyttävät materiaalit, helppolukuiset ja niin edelleen näillä. Mutta ei mennä niihin sen syvemmin, koska vuoden 2019 kunniamainan ansiokkaasta osallisuuden edistämisestä kunnassa saa Varkauden kaupunki. Ja kunniakirjaa tulee vastaanottamaan kaupunginjohtaja Hannu Tsupari, hyvä ystäväni pitkältä ajalta. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän valinnan kanssa. Hienoa päästä Hannu onnittelemaan Varkautta tästä loistavasta saavutuksesta. Ojennamme sinulle kunniakirjan ja kukat päälle. Toivomme, että sanot sana sen Varkauden kaupungin puolesta tässä asiassa.
No niin, kiitoksia vaan kovasti tästä palkinnosta ja tunnustuksesta. Kun saimme siitä tiedon, onkohan pari viikkoa sitten, niin täytyy sanoa, että olimme kyllä yllättyneitä, ensisijassa yllättyneitä, myönteisesti toki, mutta toisaalta sitten, kun sitä siellä ruvettiin pohtimaan ja miettimään, niin tulimme siihen tulokseen, että ehkäpä se oli ansaittu, ainakin sitä, sen eteen oli tehty ihan oikeasti töitä yhdessä. Tämä Varkauden tilanne, mä en tuossa Markolle vielä onnittelut tästä pääjohtajan valinnasta, ei olla nähty sen jälkeen, mutta olemme pitkään tehneet yhteistyötä siellä Pohjois-Savossa ja sillä tavalla tunnemme hyvin toisemme, mutta että se Varkauden tilanne, miksi sitä osallisuutta siellä lähdettiin oikeasti kehittämään, niin oikeastaan silloin on aika pitkät juuret, että meillä on siellä tietenkin tämmöinen teollinen rakenne, on paljon, Varkauden historia rakentuu hyvin pitkälle teollisuudelle, ja eli siellä on lähtenyt sieltä jo aikojen alusta sellainen tavallaan herrat ja narrit, tavallaan kahtiajako, että siellä on ollut puujalostusteollisuutta paljon ja tavallaan kymmeniä vuosia sitten niin kaikki palvelut on tavallaan tullut sen tehtaan, eli Ahlströmin toimesta. Ja itse kun olen syntynyt Varkaudessa, niin oma isäni on ollut muun muassa töissä siellä tehtaalla. Ja kyllä siellä vähän sellaista jakoa on ollut. Ja jotenkin se ihmisten osallistuminen ja mukanaolo sitten tässä kunnallisessa elämässä niin on ollut aika vaisua. Ja meidän äänestysprosenttihan on ollut varsin alhainen, ja nytkin viime vaaleissa se oli vajaa 55%. Ja se herätti sitten ajattelemaan, että jotain tässä meidän on tehtävä. Ja muistan, kun pidin tällaista uuden vuoden tervehdystä silloin 2016-2017 vaihteessa, niin silloin tämä asia siellä nostin jotenkin sen esille vahvasti, ja rupesin silloin puhumaan asukkaiden Varkaudesta. Ja tämä meidän ohjelma on tuossaan saanut sitten sen nimen, Asukkaiden Varkaus. Tässä on ollut monta tekemässä tätä meidän ohjelmaa tietysti. Meidän markkinointi- ja viestintäpäällikkö on tässä ollut hyvin ratkaisevassa asemassa. Hän on tavallaan vetänyt ja koordinoinut tätä ohjelman tekemistä, mutta että tällainen tietynlainen demokratian vajeen kurominen, se oli meillä tässä yksi lähtökohta, kun tämä lähdettiin tekemään. Eli koettiin juuri, että tavallaan haluttiin saada kuntalaisia enemmän mukaan tähän päätöksentekoon ja toisaalta sitten myöskin miettiä niitä keinoja, millä niitä kuntalaisia saataisiin mukaan. Eli tämä avoimen hallinnon periaatteet oli alusta saakka hyvin vahvasti esillä. Palveluiden kehittäminen oli tietysti toinen asia, mitä haluttiin korostaa, eli tavallaan korostaa sitä asiakasnäkökulmaa. Hyvinvointi oli myös tässä mukana, ja Varkaudessa on ollut tämä hyvinvointikertomus käytössä jo pitkään, mutta tavallaan sen niin kuin merkitys sitten tässä päätöksenteossa on näiden pari viime vuoden aikana selvästi korostunut. Ja sitten se talous tietysti jotenkin kanssa on aina kuitenkin haluttu pitää mukana, että kunnilla on isoja valtavia haasteita tällä hetkellä talouden kanssa. Ja tämä on sitten tällainen e-budjetti muun muassa ja osallistava budjetointi haluttu ottaa mukaan tähän meidän kokeiluun. Tämä meidän ohjelma, siinä lähdettiin miettimään näitä osallisuuskanavia vähän niin kuin uudella tavalla. Toki siinä on nämä päättäjäkeskeiset, haluttiin haastaa päättäjiä, kun tätä valmisteltiin tällaisissa idealeireissä, niin tavallaan mukaan siihen valmisteluun. Ja sitten päättäjiä kutsuttiin osallistumaan, olemaan mukana tässä palveluntuotannossa. Siellä oli päiväkodissa kävijöitä ja terveyskeskuksessa ja kirjastossa ja nuorisopuolella. Alkaen meidän valtuuston puheenjohtajasta ja sitten mukana oli kaupunginhallituksen jäsenet hyvin, hyvin laajasti. Oli tällaisia erilaisia päättäjäkeskeisiä tapahtumia sitten myöskin. No sitten tähän tavallaan valikoituu tällaiseksi iskulauseeksi, että osallistu oikeasti. Se on tässä kantava teema, ja se osallistu oikeasti tässä tarkoittaa todellakin sitä, että
kun tässä puhuttiin, että tämä ohjelma haastaa kuntalaisia toimimaan, niin tämä on juuri se tapa. Eli aina kun meillä näkyy tämä osallistu oikeasti, niin se on tavallaan pyyntö sitten ihmisille osallistumaan näihin meidän toimintoihin. Siellä on erilaisia asukastilaisuuksia ollut vahvasti jo silloin, kun tätä ohjelmaa tehtiin, oli erilaisia idealeirejä. Me avattiin meidän keskustaan sellainen olohuoneeksi nykyisin kutsuttava tila, jossa sitten asukkaat pystyivät jättämään omia ideoitaan tämän ohjelman sisällöksi, että miten haluaisi tavallaan parantaa tätä vuorovaikutusta ja tällaista monikanavaista tiedottamista ja päätöksenteosta ja valmistelusta, tavallaan valmistelun parantamista, ja sieltä saatiin todella paljon ideoita heiltä, ja niitä on tässä ohjelmassa sitten pyritty hyödyntämään. Idealeirejä näitä tuossa oli eri paikoissa, eri kaupunginosissa, ja itsekin olen ollut niissä aktiivisesti mukana, ja ne on saanut, niissä on ollut todella paljon myöskin sitten kuntalaisia, että sen huomaa, että kaupunginjohtajasta voidaan olla monta mieltä, mutta jotenkin kaupunginjohtajan läsnäolo näyttää kuitenkin, ja mukanaolo vaikuttavan sitten siihen, että sinne tulee myöskin muita ihmisiä. No sitten on tehtiin laaja asukaskysely tähän pohjaksi, ja sitten on erilaisia palautekanavia meillä käytetty tähän paljon. Kumppanuuspöytiä pidetään edelleen hyvin aktiivisesti, niitä siinä valmistavassa pidettiin, mutta edelleenkin, eli tavallaan niin kuin kutsutaan eri tahojen edustajia keskustelemaan jostakin tietystä asiasta, johon halutaan ratkaisua, ja meillähän yksi esimerkki on, tässä voi mainita, Varkaudessa on tällaista vanhaa teollisuuskiinteistöä, suojelukohteita, kaikki puurakenteisia, tällaisia työväenasuntoja. Tavallaan nyt parhaillaan mietitään, että mitä niille sitten voitaisiin tehdä jatkossa. Ne on vähän huonokuntoisia ja oikeastaan sitä tulevaa käyttöä. Sitten on yhdessä eri tahojen kanssa koettu näissä kumppanuuspöydissä miettiä. Ja sitten tämä e-budjetointi ja tuo. Mehän avattiin sitten kaupungin tavallaan kassa sähköisenä myöskin tämän kokeiluaikana, ja se oli hyvin mielenkiintoinen asia. Eli me on koettu tällaisilla niin kuin teemakohtaisilla ja tavallaan haastekampanjoilla haastaa sitten ihmisiä osallistumaan. Toki sitten on tämä perinteinen demokratia, mikä tässä on mukana, ja nämä valtionhallinnon osallisuuskanavat on tässä meidän ohjelmassa myös hyvin näkyvillä. No sitten me tuossa tehtiin tämä, se on tämän näköinen, jossa tällainen lyhennelmä tästä meidän ohjelmasta. Eli se idea on tavallaan tässä se, että täällä on lueteltu, tämä on kansalaistoiminnan ohjelma siis nimeltään, ja sitten tässä on lueteltu näitä osallisuuskanavia. On asiakasraatia, on e-raatia, on asukastilaisuuksia, e-budjettia, osallistuvaa budjetointia, idealeirejä, kumppanuuspöytiä ja niin edelleen. Ja tavallaan täällä on jokaisessa sitten tällainen tuloskortti. Eli tavallaan täällä on tällainen tuloskortti, jossa tavallaan vaikkapa asiakasraadin kohdalla niin kuin kerrotaan, mistä siinä on kysymys, miten kuntalainen voisi toimia tämän raadin osalta. Ja sitten tässä on tuolla oikeassa yläkulmassa tällaisia merkkejä siitä, että jotka osoittaa, että kelle se on tarkoitettu. Ja tässä on selitetty, että mitä nämä merkit käytännössä tarkoittaa. Ja jokaisessa näissä eri kanavassa niin on oma korttinsa, ja sitten tavallaan sisältö on avattu ja kerrottu, mitenkä tavallaan toimien tätä asiaa voi edistää. Tällainen tämä on, mutta Varkaudessa on sitten kyllä koettu tähän muutenkin. Se olohuone tuossa jo siitä puhuin. Sitten tämän ohjelmatyön aikana perustettiin tänne Varkautelaiset ry. Meillä ei ole sellaista aikaisemmin ollut, ja tämä on tarkoitettu siis tavallaan niin kuin kuntalaisten ja päättäjien tällaiseksi yhteistyöfoorumiksi. Ja se on ollut varsin aktiivinen. Sieltä on tullut erilaisia esityksiä, aloitteita, pyyntöjä tapaamisiin. Tämä vuoden nyt toiminut ja useita tällaisia tilaisuuksia tämän osalta on ollut. Sitten on ollut kehittynyt tänne liikkuva Varkaus-ohjelma. Se lähtee siinä mukana meidän keskeiset urheiluseurat, 15 kappaletta. Ja vuoden aikana on ollut 33 tällaista yhteistä tapahtumaa tämän liikkuvan Varkauden tiimoilta. Siellä maksutta pääsee kokeilemaan eri lajeja.
Ja sitten on tällainen seurafoorum myös keskittyy lähinnä myös urheiluseuroihin 3-5 kertaa vuodessa. Lapset ja nuoret, se on ollut meillä aika keskeinen teema tässä ohjelmassa. Varkaudessa on ollut nuorisovaltuusto tosi kauan. Sitten meillä on ollut tällainen lasten parlamentti myöskin. Ja sitten varjovaltuusto. Varjovaltuuston kokous on ensi viikolla. Se lähtee siitä, että tavallaan se on tarkoitettu kaikille alle 30-vuotiaille. Voi osallistua siihen ja 43 jäsentä siinä on ja päättäjiä siellä sitten on mukana myöskin vastailemassa kysymyksiin ja yhdessä koetaan pohtia ratkaisuja sitten niihin. Ja sitten nuorten talo avattiin tässä tänä vuonna ja myöskin perheiden talo on avattu meillä tänä vuonna. Että kyllä oikeastaan varmasti tämän ohjelmatyön ansiosta niin on tavallaan tällainen buumi Varkaudessa syntynyt sitten tämän osallisuuden ympärille. Mutta me on haluttu sit osallistaa myöskin Varkauden kaupungin henkilöstöä ja tämä ei ole ainut palkinto, minkä Varkaus nyt saa tänä päivänä. Että me Kunteko on palkinnut Varkauden ja se on täällä ensi viikolla se palkinnon luovutus ja meidät on palkittu siellä ihmeiden tekijänä. Eli se, meillä henkilöstö on ollut kyllä tosi tärkeä asia ja tietenkin nyt tätä taloutta, kun joudutaan tasapainottamaan, niin sitten on koettu keksiä tähän tehokkuuteen ja tuottavuuteen liittyviä asioita. Ja ne kikytunnit ja Varkaudessa päätettiin käyttää juuri kehittämiseen. Ja siitä me ollaan saatu kyllä hyvää palautetta ja kun sitten meidän henkilöstön sitoutumista hyvin, hyvin vahvasti. Ja ehkä vielä tästä taloudesta sen verran, että monet kunnat, niin kuin ollaan lehdistä luettu, ovat päätyneet YT-menettelyihin ja Varkaudessakin olisi kyllä sille ilman muuta tarvetta, mutta me valittiin vähän toisenlainen tie, että kun onneksi on syntynyt sitä kumulatiivista ylijäämää sinne taseeseen, niin me päätettiin tällaista 6 vuoden talouden tasapainottamisohjelmasta. Meillähän valmistuu parhaillaan terveyskampus sinne Varkauteen, uusi, jonne sosiaali- ja terveyspalvelut integroidaan ja tavallaan siellä on sitten mahdollista tehdä toimia myöskin uusin toimintatavoin, ja joita parhaillaan siellä kuvataan. Ja ajatus meillä on, että tämän seuraavan 6 vuoden aikana se otetaan käyttöön 21 se kampus, niin sinne 25 mennessä, niin sieltä meidän sote-puolelta 50 eläköityvää vakansseja voidaan jättää tämän johdosta täyttämättä, ja me on henkilöstöä, haluatte sitouttaa henkilöstöä tähän ohjelmaan, ja siitä on tullut hyvää palautetta kyllä henkilöstöltä. Siis ei ole lähdetty verojen korottamisiin tai irtisanomisiin tai lomattamisiin, vaan tässäkin halutaan henkilöstöä pitää aktiivisesti mukana. Mutta kiitoksia vielä kerran tästä palkinnosta, ja Varkaus on ylpeä saamastaan palkinnosta. Kiitoksia.